Se oli vähän musiikkia. Eikö se ollut vähän pehmeä silloin? Joo, silloin se on. Loukkaannutko sä, kun Ville Kalle veti sua lätyllä? Ihan täysin! Polveen tuli kouheen armo! Märkä aloitti jo aamulla heti soittamaan mulle ja herätti sillä puhelulla ja sanoi, että se vetää mun pystyyn tänään, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Kaikkea rakkautta vaan Märkä Simolle. Huikea matsi, aivan älyttömän. No niin.